Hellurei! Mä ajattelin nyt esittää mun kynsilakat. Joo. Pysyttekö te siinä? Pekka. No niin. Aloitetaan Essiä-merkistä. Ensiksi tämmönen turkoosi tai mintun vihreä oikeastaan. Toivottavasti näette sen. Sori, tässä on aika huono laatu. Mä en löydä tästä sävyä. Sori, mut tämmönen. Mä en tiedä näkyykö tää yhtään tässä videossa, mutta oho, mun piti ottaa essiet eka. Sitten tämmönen sävy ehkä 809. En tiedä. Oota, mä vaihan tän paikkaa. Niin. Nyt mä en tosin näe sinne. Mut tämmönen. Ja mä näytän vielä tätä, jos tää ei näkynyt. Ja kato, varmistetaan. Sitten onkohan vielä? Joo. Sitten tämmönen liila. Vaalea liila. Ja sävy on 705. Ehkä. Mä en yhtään tiedä. Mut jos tiedät, niin katot tästä. Sitten tämmöinen. Mä löysin näitten sävyt. No, mä löysin vaan tän sävy. Mut tämmönen ruskea. Tai tämmönen jännä. Ja sävy 76. Mä löysin sen. Mut näissä on niitä. Sitten mennään vaikka Wild Mild. Niitä saa Seppälästä. Tämmönen turkosi. Sävy 60. Laitetaan vähän kovemmalle tätä. 60. Ja keltainen. Mild Mild. Ja 217. Näkyykö se oikein? Anteeksi. Sitten Orly. Mä laitan vähän tätä, jos tää kuuluukin silleen huonosti tuossa videossa. Nää on Amerikasta, niin näissä ei näy sävyä. Ainakaan mun mielestä. Mä en löydä näistä. Mutta on tämmönen musta, jossa on tämmösiä oransseja glittereitä. Tämmönen. Sitten tämmönen pinkki. Tämmönen söpöpinkki. Tän, ei kun joo, näissähän lukkee ne. Tää on RIP, niinku R.I.P.I. Siinä lukee RIP. Ja tää on Lollipop. Lollipop. Ja tässä on punainen. Ja tää on Monroe's Red. Sitten tämmönen hento. No, pinkki vähän. Ja Lift the Wave. En osaa sanoa.
Sitten taas tämmönen vähän pinkki. Se on aika samanlainen tän kanssa, mutta nää ei oo sama väri. Tää on cupcake. Sitten voitais mennä noihin Gina Glazeen. Nääkin on Amerikasta. Onkohan niitä enempää? On tossa. Lukeekohan näissä se vai onks näissä? Näitä mä en taida tietää, näitä sävyjä sitten. Tämmönen oranssi. Tai vaalea oranssi. En tiedä. Näettekö te edes mut kokonaan? Sitten valkoinen, jos on vähän hilettä. Tommonen. Sitten vihreä. Tommonen. Sitten tommonen glitteri, jota mulla on just nyt kynsissä, mutta sitä ei näy, koska siinä on tipu eessä. Niin, ei näy. Tommoset. Sitten on opi. Niitä olisi enemmänkin, mutta mä käyn hakemaan ne sit kohta. Mä laitan varmaan tauolle tai mä näytän ne lopussa. Sitten sävy on. Ei näissä kai näy, mutta on tämmönen violetti, jossa on, joka vähän kiiltää. Itse taas tämmönen kiiltävä. Onkohan tää 18? Mä en oikeesti tiedä. Ootapa, mä katon täältä. Tää saattaa olla 23. En oo varma. Sitten mennään tämmösiin pikkukärkiin. Tai niinku pikkukärki. Niissä on tämmönen kärki. Ja ne on myös näin. Mut siis eka tää valkonen. Tän nimi on Naturel. Tämmönen perusvalkea. Oh no. Sorry. Ja tääkin on Natural. Musta. Tääkin on Natural. Punainen. Sitten Nubar. Niitä on vaan yksi. Se on tämmönen. Ne on vaan jotain randomeita. Tääkin on Amerikasta. Tää on ehkä. No täällä vaan lukee, että lime vihreä. Ei kun lime green. Mutta tämmönen. Ihan hyvä. Sitten ihana 75 Miami. Ihana väri. Mä en muista tän nimeä. Onko mä vaalia? En tiedä. Sitten tämmönen vähän erikoinen. Niinku jos tähän laittaa päällyslakkaa tai vaihtaa väriä tämmöiseksi niinku tosi ylhäällä. Hei, nääkin kuuluu. Tääkin on Gina Glaze. Sori. En löyvä sävyä. Ehkä. En löyvä. Tommosia. Sitten Royal Strong. Tämmönen pinkki.
Ja joku ihan random. Punainen, jos on kimallettu. Hei, oottakaa, mä käyn hakea sen ne opilakat. I go in. Minä tulin. Tai en mä tiedä miten se sanotaan. Tässä on vielä yksi tämmönen Warrior Strong BG. Tämmönen. Sitten vielä on tämmönen Natural. Tämmönen. Tämmönen glitter. Hopeaglitteri. Anteeksi, mä naurin. Sitten vielä vähän opea ja oppi lakkoja. Sininen, pieni. Tommoinen. Ja sävy. Ei näy. Hehe. Ei näy. Kylmää. Tässäkään ei näy, tää on BG. Tää on varmaa. Tämmönen. Ja sitten vielä yksi graffitilakka. Tämmönen hopea. Ja sori, toi ääni oli varmaan kauhea. Ok. Joo, tähän tuli joku, että akku lopussa. Mut siinä oli mun kynsilakat ja mä rupean latailemaan tätä.